Tervetuloa Stammon pitkästä aikaa Päfä-kommentaarin parissa. Ihan jännä. Jännää jälleen olla näissä merkeissä. Otetaan tämmönen aika nopeasti leikattu peli. Puolustus Isla Innocentesi. Nopeella pelillä tarkoittaa sitä, että mä oon leikannut ton kakkosvasen kokonaan pois. Ja tästä ekastakin vasesta nähdään ainoastaan tämmönen alun clusterfuck, jonka halusin näyttää tässä, kun vastustaja käy päälle kuin yleinen syyttäjä ja saa molemmat kreitit samaan aikaan ja mä jotain yritän säätää. Latinan tähti tuli M95 SA:lle saatu, että siinä mielessä merkittävä peli oli tämä. Ja nyt se tulee ikuistettu näin videollekin. 1000 tappua tuolla sniperilla, niin aika pitkään kestänyt. En muista montaks tuntia olisi lasia pelannut aika kauan. Siinä tuli defeistä naamaan, kun oli kaikki, tai M95 lataamatta ja pistoista kuulit loppuun. Kaikki oli tein persi. Näinhän se räjähtoi ja medikki on mua revievannut tosi ihan mukavasti ja nyt mä lähden tämmösen leppatyyliseen juoksuun kohti tota toista kreittiä ja yritän ehtiä sinne ja ammun matkalla vihollisia. No, sain vielä ton viimeisen, mutta kuolin ite ja se base meni siihen. Saman tien leikattiin kolmanteen base, eli tossa kakkosbasessa ei mitään ihmeellistä tapahtunut, niin mennään tähän. Halusin oikeastaan alun perin näyttää vaan tän vikan basen, mut päätin sitten ton alun ottaa myös mukaan. Se oikeastaan sen aikaa, kun leikin tän Hindin kanssa tässä, niin voin ehkä puhua vähän tosta Päfä-kolmosesta. Tai kun E3:lla on nyt näytetty Päfä-kolmosen moninpeli ekaa kertaa ja toimittajat on myös päässyt pelaamaan, niin kuulin sieltä vähän juttu, että tuntuma olisi aika samanlainen kuin aikaisemmissa Battlefield-peleissä, eli mikä on mun mielestä positiivinen, että toimittajat just sanois vähän silleen nyrpeenä, että tää on ihan samanlainen kuin aikaisemmat päfät, mut vaihtoehto kai olisi, että se tuntuisi kodilta, eli jos sieltä nyt tulossa vanha tuttua päfää, mutta tietysti pieniä twiikkauksia uusilla grafiikoilla, uusilla mapeilla ja niin poispäin, niin sehän on aivan mahtava juttu tietysti. Odotan sitä peliä aivan helvetin paljon, ettei mikään muu monin peli pääse kuitenkaan bäföjen tasolle kuin uusi bäfä. Tätä Bad Company 2 on tullut nyt pelattu sen julkaisusta asti ja ei niinku loppuun näy, vaikka onkin vähentynyt tässä viime aikoina. Nyt päästään tähän varsinaisen lopun puolustusosuuteen ja pahoittelen, että hieman aikaa hieron tässä. Kun oikeastaan mä pidän käytännössä yksin tätä oikeeta puolta tai tätä etulinjaa tästä kukkulasta. Ja tässä alussa noi viholliset ei oikein tuppaa tulemaan. Et sen takia joutuu itse vähän hieromaan, kun ei tässä puolustamisessa kuitenkaan mun mielestä kannata liikaa lähteä hyökkäämään. Et kuitenkin nytkin ollaan aika ylhäällä omaan makuun. Sitten omasta gameplaystä, niin voitte ehkä huomata, että mä taidan missata suurin piirtein kaikki shotit tuon sniperin kanssa. Pistoolilla tulee lähes kaikki tapot. Ja sitten muitten kiteillä tulee aika hyvät killstreakit. Et siinä alussa oli se T88, minkä otin siitä medikiltä. Tässä kohtaa sitten nähdään vähän UMP-actionia, ettei tää pelkkää mitään snipahuorausta tässä ole. Aika mielenkiintoista tähän asti tätä peliä, tai tässä vikaa basessa, niin ei nää viholliset oo päässyt ei ollenkaan etenemään, että mä oon ollut hengissä tässä oikealla puolella nyt jo ihan hyvän tovin ja kukaan ei oo tullut läpi, että tässäkin joku yksinäinen yrittää juosta ja melkein onnistuukin, kun
loppuu sensitivi kesken, mut eikä se nelonenkaan osu, mut huonosti on hänellekin sitten käy. Siinä oli yksi harvoista onnistuneista Quickscopeista, vai mikä hän nyt on viralliselta nimeltään. En oo mikään snaipaaja, enkä rekon pelaaja kauheesti. UMP tuli otettu ja sillä sit lähden työskentelemään ja niinku huomaa, niin heti sujuu huomattavasti paremmin, mitä toi sniperi pelleily itseltä. Tuhat tappu on tullut hankittu nyt tuolle M95, enkä mä vieläkään sitä osaa käyttää, mutta yritys on aina kova kuitenkin. Tykkään aina latailla noita aseita, et sitten jos vihollisia tuleekin vastaan, niin on sidearmissakin täydet lippaat aina. Se vähän tietysti hidastaa omaa peliä välillä, mutta eipä sitä ainakaan lopu lippaat kesken niinku niinkin käy tässä ihan justiin. Siellä on täysin aukealla vihollinen ja ei oo mitään lippaita eikä mitään. Sitten yritetään jonkun naurettavan naati heittää ja sitten joku ruotsalainen tulee takapäin sitä. En tiedä oliko ruotsalainen, mutta ruotsalaisilla nyt on tapana tulla yleensä takapäin. Saatiin sniperi taas käteen, kun kuoltiin tossa välilleen. Yritän motionilla pitää tuommoista puolustusaluetta, tossa näkis viholliset, mutta tää yks oli päässyt livahtamaan. Itse taisi olla se ketään muuttuis tappu aikaisemmin. Osoittautuu aika tärkeäksi tässä pelin lopussa toi äskeinen Bravon puolustaminen. Näette sitten, miten lopussa käy. Tässä käy pikkasen huonosti, kun ei pitkäaika nähty yhtään vihollista. Ja sitten kun otan motionia ja heitän sen, niin just tulee vihollinen. Ja silloinhan tietysti häviät tulitaistelun, kun muutenkin saattaa sitä hävitä, mutta sit kun ei ase vielä kädessä, niin se on sorono. Selvästi viholliset on nyt kuitenkin päässyt jo tänne meidän alueelle paremmin murtautumaan, armaamaan kreittejä ja muuta. Et en tiedä kuin se alus kesti niin kauan. 15-20 tikettiä meni ennen kuin kukaan pääsi edes sinne tien ylittä siinä. Mutta näin. Vähän on näköjään vaikea valita, että minkä oman luokas spawnaa. Sitä yrittää aina valita semmosen sopivan paikan, missä se tarvitaan. Eikä se aina niin helppo. Tässä nähdään mun feilauksia lähinnä. Mutta voin spoilata loppuun, että kyllä mä tässä ihan tärkeäksi pelaajaksi kuitenkin osoittaudun siinä lopussa, että ehkä nämä mun feilaukset annetaan anteeksi. Joka ei teki mulle annatte anteeksi. Toivon. Ei kaikki voi olla hei hyviä tässä pelissä. Oikeesti. Ei kaikki voi olla. Alkaa loppu lähestyä 12 tikettiä. Enää jäljellä vihollisia on selvästi meidän passe täytä. Siinä näkyy kilkäämistä jo 3 vihollista. Kokonaan squadi tulossa. A on sytytetty, B on sytytetty. Oma täällä heiluu basenssa. Tai täällä takana. 8 tikettiä jäljellä. Molemmat kreitit on päällä. Heitä motionin siihen. Mä lähestymään B:tä. Nousko pelaa ekaa vihollinen, sit pistoli on toinen. 1 tiketti viholliselle jäljeltä, aivan just räjähtämässä. Disarmia siihen loppuu peli, kun niitä loppuu tiketit.
se oli sellainen peli. Yksi tiukimpi, mitä mulla on varmaan tullut. Et yksi tiketti vihollisille jäljellä ja sit disarmi tos aivan niinku viime hetkellä. Et tämmösiä pelejä ihan joka kertuu ja sen takia halusin tän näyttää, vaikka itse feilailinkin aika hyvin. Silti ei spinni ja ihan jees tatsit. Ei parhaat, mutta ihan jees. Noni moi.